Eli Civic jatkuu. Ja vetarit lähti aika helposti, kun irrotti alapallot. Tossa moottorin kannakkeessa tällä puolella oli piilossa. Civic jatkuu. Vetarit lähti aika helposti alapallot boksauttamalla pulteista. Ja tossa oli ylimääräinen maa, mikä jää kiinni, jos ei sitä huomaa. Muutenhan noi vetarit on semmoset, että niitä saa vaan jyskyttää meneen, että ne yhtäkkiä boksahtaa paikaltaan klipsulla. Sama mikä muissakin Hondissa. Ja toisella puolella vaihteen siirtäjät jää kivasti tommosena pakettina kahdella pultilla irrotettuna. Että ei tässä oikein ole mitään muuta kuin kovassa olevia pultteja ja kova purkaminen, että saa riittävästi tilaa kaikelle pois tuolta nokasta. Ton verran kun ottaa, niin se tulee hienosti. Vähemmälläkin purkamisella voisi tietenkin onnistua, mutta voi olla vaarassa tavarat. Yksi mikä pitää vielä mainita on tää ilmanputsarikotelo, josta toinen osa lähtee alakautta ja yhdistyy pillillä yläosaan. Siinä joutuu vähän nostelemaan edestakaisin autoon. Ja moottorin kannakkeet on tollain helposti irrotettavissa. Että kuskin puolen kannakkeen korin puoleisessa osassa on johtosarja päällä, niin ei välttämättä kannata sitä lähteä irrotteleen, kun katkelee nuo muoviosat käsiin.